Ja morjesta taas kerran kaikille. Se on Nukemi Herttua tässä jatkamassa tätä Suomen uskon uudistamista yhdessä kumppanini pelottavan Tuomon kanssa. Ja tässä ennen kuin aloittelin, niin katselin vähän valtakunnan juonitilannetta ja näyttäisi siltä, että täällä erityisesti tämä Kainuun helmi kuulostaa muuten ihan joltain bubilta. Ja helmi itsekin näyttää hiukan ehkä tommoselta bubiruusulta. No, Kainuun helmi joka tapauksessa haluaisi viedä Pohjanmaan päällikkyyden pelottavalta Tuomolta, ja kuten tiedämme, niin se ei sovi. Ja varmaan meidän pitää luopua nyt tästä Ruotsin kuningasta vastaan suunnatusta juonesta ja alkaa sitten juonitella ton helmen päämenoksi. Eli helmi on tiensä valinnut. Eli me voidaan muuten vangita sitä. Voidaan. Siinä on vielä ihan kohtalainen chance, mutta mä oon ihan varma, että tästä syntyy kapina. Koitetaan. No näinhän siinä kävi. Kainuu päättää nostaa lippunsa ja uhmata isäntäänsä, mutta ei se... ei tuo mitään. Voittekin marssia suoraan sinne Ouluun, niin käyhän hakemassa sieltä sitten tyyppi pois. Katsotaan vielä näitä muita juonia, mitä tässä oli. Täällä nyt ei mitään hirveätä ole, mutta Sirje haluaa tappaa Ilveksen. Sitä ei haluta. Ja sitten toi Kivutar ja Päivi juonittelee toisiaan vastaan. Päivi haluaa tappaa Kivuttaren. Oikeastaan ihan sama. Lempi haluaa tappaa Askon. Asko sietääkin ehkä kuolla. Ja sitten vielä... no, muut ei kohdistu meidän sukuun, että eipä tässä hirveän vaarallisilla vesillä ehkä sitten liikuta. No niin, jatketaan tosta. Pahoittelen, jouduin tuossa samalla säätää vähän kellon kanssa, niin kesti tuo selittely. Yritän tällä kertaa muistaa katsoa vähän tota jakson pituuttakin, ettei enää venyisi hirveän pitkiksi. Ja Ahti on saanut jälleen nois vitjodit ymmärtämään, miten mainio mies tämä pelottava Tuomo onkaan. Ja mä luulen, että Ahdin työ alkaa olla täällä jo tehtynä. Meillä on erittäin hyvät välit aikaisemmista sodista ja murhayrityksistä huolimatta. Ja me voitaisiin laittaa nyt Ahti sitten juonitteleen täältä. Vaikka nyt sitten tämän Cemgalen alueen valtaamista. Katsotaan vielä. Vasko toi Liivinmaa? Tai Livonia. Toi taitaa olla Liivinmaa, mikä Svithjodeilla. Niin ehkä tää olisi fiksumpi ratkaisu. Eli pistetään Ahti sinne. Ja Ahti saa mennä fabrikoimaan kleimejä, niin kuin nuoriso sanoo. Eli väärentämään vaateita suomeksi. Ja kissa taas myllyttelee tuttuun tapaan. Viime jakso muuten olikin yllättävän rauhallinen. Silloin ei Jatsi tullut juttelemaan tuohon viereen. Täytyy sanoa, että aika hyvin noi äänet kyllä blokkaantuu. Ja tossa kun joku aika sitten sain sen uuden ohjelman, joka noita taustahälyjä vaimentaa, niin se on kyllä ollut melko tehokas. Mutta huomaa myös, että se leikkaa välillä tätä mun omaa ääntä, että pahoittelen, jos jotkut sanat katkee vähän keskeltä, niin se johtuu täysin tuosta tekniikasta. Yritän tässä selvittää, että miten saisin sen pikkasen paremmaksi. No, tämä hallintokonselje tai hallintoneuvosto on kokoontunut ja hovipappi Maija on sitten kertonut kuulemastaan huhusta. Nimittäin nuo Suomen talonpojat puhuvat tämmöisestä muinaisjäänteestä, joka on piilotettu jonnekin lähistölle. Ja nyt mietitäänkin sitten, että pitäisikö tätä alkaa tutkia. Ja eikös meillä ollut, oliko se Taisto? Oliko se silloin jopa kuningas Hotaleen aikana, joka tutki näitä
muinaisjäänteitä ja löysikin sitten ruosteisen miekan, joka edelleen löytyy täältä Präntön suvun aarekammiosta. Eli tämmönen ruosteinen keppi, ja onhan siellä sitten tää Aatos Hämäläisen kallo. Kukas tän toikaa? Se ei ollut... Oliko se pelottava Tuomo? Oli. Se kävi ryöstämässä Aatoksen haudan ja juttelee tälle sitten tosiaan takkatulen loimussa. Nostelee maljaa ja kertoo synkimmät salaisuutensa. No niin. Annetaan Maijalle ilman muuta lupa lähteä etsiin tätä aarretta. Ties mikä keppi sieltä vielä löytyy. Sitten piiritellään nopeasti toi Kainuu tosta. Meillähän jo muuten kehittyy nuo komentajat, eli nyt taas uusi tyyppi on saanut parempaa kokemusta. Ja Maija on sitten pyörinyt maailmalla ja pyytää, että pelottava Tuomo käskee alamaisiaan käskee alamaisiaan auttamaan Maijaa tämän etsimisessä, ja se tarkoittaa sitten sitä, että vaikuttaako tämä nyt koko valtakuntaan? Ilmeisesti. Eli verot heikkenee, vasallien mielipiteet heikkenee, rakennusajat heikkenee. Jos mä nyt ymmärrän tätä oikein, niin meillä nämä koskee siis noita kaupunkivasalleja eli porvareita, mutta meillä ei semmosia ole. Näistä ei kukaan ole nimittäin City Vassal. Joten mun mielestä me voidaan aivan hyvin suostua tähän hommaan. Ja katsotaan saman tien, kuinka vasallien mielipide hallitsijastaan tippuu. Mutta ei tänne pitäisi tulla kyllä mitään miinuksia. Onpa hyvin linnoitettu toi Kainuu, kun eihän tonne pääse ollenkaan. Näin. Tarjotaan rauhaa. Siis pakotetaan se rauha. Ja mielestäni nyt kun me ollaan toi Maija vangittu, me voidaan viedä sieltä maat. Kyllä. Ei Maija, tää olikin Helmi. Eli voidaan viedä Helmeltä maat. Ja nyt jos on hyvä säkä, mennään tonne meidän toiselle pyhälle alueelle Permiin. Ensinnäkin, ootko sä liitossa kenenkään kanssa? Että nämä on kaikki sun vasalleja. Hyvä. Ja katsotaan sitten, kellä on vaade tähän valtakuntaan. Ainoastaan tällä. Mutta se ei haittaa. Mehän kutsutaan se meidän hoviin. Odotetaan, että se saapuu. Aha, nyt tapahtuu paljon kerralla. Sustemeel. Ei, Sustemeel on siis... Siis Sustemeel on veljen poika. Ilmeisesti. Kuka on sen isä? Ja kun sen äiti on Julia, eli siskopuoli. Okei. Ja se on nyt sitten keräämässä joukkoja ja haluaa hyökätä Suomen kimppuun. Mikä muuttaa ehkä noita meidän murhasuunnitelmia, eli... Me voitaisiin yrittää myös siepata se. Ehkä pitää lähteä sille linjalle. Okei. No, tuli tommonen varoitus kumminkin, eli meidän oma veljenpoika yrittää nyt sitten vaatia itselleen Suomen kuningaskuntaa. Ja samalla me voidaan ottaa sitten tehdä noi vaateet tonne Liivinmaalle tai Livoniaan, mutta ei tehdä sitä. Oikeesti haluaisin lähteä sotimaan mahdollisimman nopeasti tonne, enkä ruveta säätää minkään hyökkäyksen kanssa. Yritetäänpä kaapata tää tyyppi.
siihen menetetään 50 pimeätä voimaa, mutta sitähän meillä riittää, eli toivotaan, että se onnistuisi. Mitään takeitahan tässä ei ole. Ja pelottava tuoma tosiaan pistää sanan kiertämään, että tämä sutemeel pitäisi saada pussipäähän ja muilutettua jonnekin metsään. Ja jollakin metsällä tarkoitan nyt sitten Brändön tiluksia tuolla Palosaaressa. Ja tämän hän kertoo tosiaan tuolle salaseuralleen ja toivotaan, että sinne mies sitten lopulta saadaan kannettua perille. Lasketaan joukot, kun toi loppu toi taistelu. Odotellaan, että Peksaja liittyy meidän hoviin. Sen jälkeen annan tolle... Ah, mut se on nainen. Mä en voi antaa sille. Niin, tätäpä mä en ajatellut. Mä olisin halunnut antaa sillekin tommosen maa-alueen, mutta mä en pysty, koska se ei pysty semmoista omistamaan. Mutta täällä ei tainnut olla muita mahdollisia tulijoita. Voitaisko me lahjoa näistä joku? Mutta ne on jo päällikköjä, ne ei varmasti tule. Ikävä takaisku. Mielelläni olisin nimittäin. Näillä ei ole mitään perillisiäkään. Ilmeisesti tuommoinen partajätkä on perimässä nämä kaikki, joka on se Permin ylinpäällikkö. Ei tämä ollutkaan, kuulkaa nyt taas niin helppoa kuin mä luulin. Sittenhän me laitetaan toi meidän... Toi. Eli se on toi alue tuossa järven vieressä. Vähän vaikea nähdä näitä. Harmi, kun mä en nyt saa niinku kahta näkymää. Eli toi, missä on toi karhu. Siellä sä oot. Ei hirveen vaikea lukea tätä karttaa välillä. Eli se oli toi alue. Niin. Eikö sä pääse sinne? Ah, se ei voi vielä liikkua. Okei. Ei sitten mitään. Sitten vaan odotellaan. No niin, Ilves on päätynyt tappeluun ja pitäisi vähän kouluttaa. Eli tehdäänkö siitä kateellinen? Millainen tyyppi tää on? Ilveksestähän saatais semmonen varjotyyppi, tämmönen intriigi. Kaveri toki jos ajatellaan, että siitä tulisi hallitsija, niin tommonen tietty kiltteys ei olisi yhtään pahasta, mutta pelottava tuoma on itsekin aika intriigityyppi, joten kannustetaan tähän. Tää on sit jännä peli pelata, että tavallaan tässä yrittää pelata hyvin, kun tähän kerran käyttää aikaa ja ajatusta, mutta sitten toi jonkinlaisen roolin pelaaminen näillä hahmoilla on niin hauskaa, että välillä sitten tulee tehtyä noita järjettömiä ratkaisuja. No ei näytä onni suosivan tässä sutemeelin metsästyksessä. Odotellaan vielä. No nyt pelottavaa tuomoa alkaa sitten innostaa tämä vankien teurastus, mutta en rupea sitäkään tässä kohtaa tekemään vielä. Kaikilla on aikansa ja paikkansa. Ja saataisiko me nyt vallattua tästä sitten joku vääräuskosten? Etkö sä mennykkäs? Ei niin, mutta sä et voin. Joo. Ei mitään.
No nyt on jotenkin huono muisti. Ei tunnu toimivan pääkunnolla. No niin, vihdoin alkaa tapahtua, eli tämä kidnappausjuoni etenee. Eli Sutemel on matkustamassa inkognito. Ja mukana on vain pari uskollista kaveria. Ja totta kai hyväksytään tämä suunnitelma. Näin, Sutemel on kuulkaa napattu vankilaan. Jostain syystä tämä uhka ei silti katoa mihinkään, eli se onkin aika mielenkiintoista. Mitäs sitten, jos me tapetaan tää, niin no ei ole hirveän hyvä. Mutta me voidaan varmaan heittää se tota... Me voidaan mutiloida se, me voidaan nöyryyttää sitä. Tai heittää tonne vielä synkempään kellariin. Heitetään se sinne. Mä en nyt tiedä, miten tää käytännössä toimii, kun toi tyyppi, jonka piti hyökätä tänne, ei pääse hyökkäämään, kun se on vankilassa. Että mitä, toteutuuko tämä uhka vai ei. Se varmaan jää nähtäväksi. No niin, onko meillä naapurilänejä, mihin tässä voisi hyökätä? No tännehän voisi taas mennä. Onko näillä millaiset suhteet? Kaikki taitaa olla vasalleja. Joo. Joukkojakaan ei ihan hirveästi ole. Nämä on kaikki vielä sokeita, kattokaas. Jelisei the evil, sokea. Lev the pious, sokea. No, siinä ne sokeat oli. Ei ne nyt ihan kaikki ollut sokeita. No on täällä sitten vielä tämä Derry up the hole, joka on taas yksisilmäinen. Eiköhän me käydä tuolta hakea sitten vähän irtopisteitä. Eli liputellaan joukot vaikka nyt tonne noin ja sitten aloitetaan pikkuinen kampanja. Käydään vapauttamassa Toropets vääräuskoisten ikeestä. Mies tota tonne. Pelottava Tuomo tajuaa, että pitäisi vähän parantaa tota omaa kuntoa. Ja hän alkaa lenkkeillä. On kiva kulkee metässä, kun siellä juoksee tommonen kaapupäinen kaveri. Joo, ja nyt Tuomosta tuntuu, että väkivalta tuntuu olevan ratkaisu kaikkiin hänen ongelmiinsa. Ja elämä on helpompaa, kun asiat voi hakata tottelemaan. Näin se on. Eli hänestä tulee äkkipikainen. Hienoa Tuomo. Tää nyt mua vähän jotenkin arveluttaa, että tuleeko tuolta joku porukka? Mutta ei se voi tulla, jos meillä on se niitten tota, isäntä vankina. Toivon, että tää peli ei niin kuin tee sitä, että se vapauttaa tän ja lyö tänne jonkun 10 000 ihmisen armeija. Se on ihan mahdollista, että se tekee sen, mutta se tuntuu jotenkin epäreilulta. Tämähän on kumminkin vielä 2 vuotta, niin me ehditään kyllä hyvin käydä valtaamassa toi Toropetsi tuolta pois. Elikkäs. Millainen paikka se on? Olisiko toi parempi? Ei sillä ole tavallaan väliä, kumpi me käydään valtaamassa. Tota ei ole paranneltu yhtään. Eikä kyllä totakaan. Eli yhtä huonoja. Toi Toropetsi nyt näyttää kartalla ehkä kivemmalta. Toki tota olisi helpompi puolustaa, kun se jää tohon joen mutkan taakse, mutta onko tuolla nyt niin väliä? Mennään tonne. Eli pistetään sieltä Toropetsin valtaus käyntiin ja ei, mutta meillä onkin toi, ei mennytkään. Meillähän on
aselepo. Pitää vielä pieni hetki odotella. Samalla katselen, että olisiko täällä jotain, mihin päästäs. Ihan syyn kanssa sotimaan, tai voitaisko joku vaan nyt niinku yksinkertaisesti alistaa vallan alle. Judy! Hei! Riku. Pelottava tuoma pistää Rikulle sähkeen, että hyppääpä tähän Suomen kelkkaan ja kattokaa, kun Riku vastaa, että totta kai. Ja näin. Olen pelottava Tuomo suojelee nyt Rikua ja hänen pientä maapalaansa. Noni. Sit odotellaan. Mikäs tuolla? Special Minor Title. Aa, meillä ei oo tota lääkäriä. Deriab. Tää on se tyyppi, joka me kutsuttiin tuolta kaukaa, joka omistaa nyt sen pyhän alueen, niin tehdään siitä hovilääkäri. Miksei? Miten musta tuntuu, että toi pelottava Tuomo kaikki ne vikoineen ja synkkyyksineen, niin se on niinku onnellisempi kuin kukaan näistä aikaisemmista kuninkaista. No niin, sitten ruotsalaiset on valtaamassa Böömiä. Kuinkas ollakaan. Noita vastaan. Mikäs siellä on? Ei noitu ikinä pärjäämään. Mietin vaan, että olisiko tässä meillä nyt chanssi sitten viedä Ruotsilta joku alue. Vaikkaan, että esim. Toi Uplandi on... No ei sitä edes ole. Onko näistä mitään kehitetty? Eipä juuri. Täällä on käynnissä joku sisällissota. Niin, tai ehkä toi. Mutta tää on aina niinku riskaapeliä hommaa lähteä tonne. Ehkä ei nyt suututeta niitä, kun ollaan kavereita. Ootellaan vaan. No niin, Maija on sitten etsinyt tätä pyhäjäännöstä ja näyttää siltä, että tulosta ei ole tullut. En tiedä, mitä Maija on puuhaillut useamman vuoden ajan, mutta välithän tässä palaa ja luottamus menee. Pelottava Tuomo toteaa, että Maija on hyödytön älypää, mikä toi moron, idiootti. Täysin hyödytön idiootti. Eli ei ole aatoksen veroinen aarteen metsästäjä. Pitäisköhän meidän katsoa joku... Me voitais etsiä itsellemme myös seppä ja voitais pyytää sitä tekemään ase, mutta tää pelottava Tuomo on siksi niin huono taistelija, että mä en ehkä lähde tämmöstä viritystä nyt yrittämään. Samalla katselen tänne Permiin. Joko täältä löytyisi joku tyyppi, joka haluaisi tulla meidän hoviin, mutta ei näytä löytyvän. Mutta joko tän voi nyt laittaa sinne? Mä oon ihan varma, että mä tiputan sen väärään paikkaan. Tai jotenkin niin vaikea lukea tää kartta, kun kaikki on saman värisiä. Noin. Toi on nyt väärentämässä vaadetta sitten tuolla Permin alueella ja toivotaan, että onnistuu siinä nopeasti. Ihan kohta pitäisi sitten tulla ton oletetun hyökkäyksen, mutta saa nähdä, miten siinä käy. No nyt se hävisi, eli oli itse asiassa todella hyvä toi sieppausjuttu, eli tästä salaseuraan kuulumisesta oli aika iso hyöty tässä kohtaa. Vältyttiin todennäköisesti aika isolta sodalta. Ja onko se tyyppi meillä vielä? Näin kävi.
Näin kävi. Ja nyt kuulkaa käy sitten... Nyt käy sitten huonosti. Ei sentään käy niin huonosti kuin luuli. Nimittäin katoin, että Oiva on seuraava perillinen, mutta onneksi se on toi Aarto. Eli pelottavasta Tuomosta jättää nyt aika. Hän kuoli 47-vuotiaana, heikkokuntoisena. Ja häntä ei edes pidetty laillisena hallitsijana. En tiedä, päätyykö hän sitten Suomen uskon taivaaseen ukon kivisiin vaunuihin rullailemaan tonne taivaan rantaan vai päätyykö manan majoille ikuisen pimeyden maahan painimaan tuonen joutsenen kanssa. Veikkaa jälkimmäistä. Mutta tosiaan Aarto on nyt sitten meidän kuningas. Joo. Tuomo kuoli vaan niinku huonoon kuntoon, ei muuta, mutta sehän kuihtui sen saatanallisen harrastuksensa takia. Eli Aarto on ansioitunut diplomaatti, mitä tosiaankin on. Eli vasallit ja ulkomaiset päälliköt kunnioittavat häntä varmasti, ja uskon, että näin on, nimittäin toi alkaa olla jo aika kova, toi diplomatialuku, eli tää on erittäin hyvä jo hallitsija. Mutta se ei vielä näy noiden vasallien... No näkyy se aika hyvinkin näiden vasallien mielipiteessä. Mutta siinä meni sitten Viro ja Novgorod ja Järva. Toki tuolla Järvällä nyt ei ole mitään tavallaan merkitystä, mutta Novgorod ja Viro pitäisi kyllä saada takaisin, eiköhän me lähetä niistä saman tien sitten käymään sotaa. Lasta ei mielestäni voi kaksintaistelua haastaa. Mutta... Mutta... Hei, jos mietin, että jos Ilves sattuisi menehtymään, niin olisinko perinnyt vallan, mutta se menee Keinoselle. Mutta jos Keinonen menehtyy, niin sitten se tulee Aartolle. Eli eiköhän tässä nyt jonkinlainen pieni sota sitten käydä, mutta heitetään tänne nämä... tyypit tänne meidän hallitukseen, eli Derjappi, aika hyvä löytö, susta tulee kansleri. Muita mä en oikein uskalla edes vaihtaa, ettei kukaan suutu. Sitten tarvitaan vielä spymasteri, joka voisi olla Keinonen, koska se on ihan ok tyyppi. Paitsi, että se on spymasterina ihan surkea, eli ei se nyt olekaan se. Täällä on sisko. Vanha kunnon kyttyrä selkä. Tai Giste. Tämä oli tää älykkö. Ja Gisten ja Aarton välithän on tosi hyvä. Musta tuntuu, että tää Giste Hanssonkin, onko tää nyt kolmatta vai... vasta toista sukupolvea, kun se on ollut näissä kuvioissa mukana. Hän on kyllä epämuodostunut, mutta sehän on ihan täydellinen hovivakoja. Sihisee itsekseen siellä nurkassa tommosen naamion takaa, niin otetaan Giste siihen. Katsotaan vielä. Joo, tosiaan Peksin, eli Isukin vaimo. Eli tää Giste, hän on siis Aarton äiti. No kuinkas muutenkaan? Saadaan joukot tonne Suomen puolelle, niin me lähdetään heti vallattelemaan tota Novgorodia. Ahaa, ilmeisesti Aarto oli kutsunut äitinsä lounaalle. Tai illalliselle. Hyvä, hyvä. Ja nyt, ennen kuin tapahtuu mitään pahaa,
Noin. Mennäpä sinne Savoon, niin... ei aloitetakaan sotaa ihan vielä. Tehdään nämä perusjutut ensi. Ja sota varmaan jää tuohon seuraavaan jaksoon. Eli tarvitaan ambitio. Eiköhän me tytär haluta saada. Tehdään sillai. Ja seuraaja Suomen valtakunnalle. No, olisiko se sitten kumminkin toi Ilves? Nyt se on Keinonen, mutta tota... Olisiko toi Ilves? Me mennään just sotiin sitä vastaan, ettei siinäkään nyt ole mitään järkeä. On Keinon. Oliko jotain muuta? Ei ollut. Jos mä ylipäätään... No niin, mä voin subjukoidakin ta. Mä mielellään säästäisin ton subjukaation sitten johonkin muuhun. Press all claims. No sillä varmaan mennään sitten kun mennä. Eli tota joo. Jännät paikat. Erittäin jännät paikat. Ja tehdään nää vielä tähän videon loppuun. Eli en tiedä keitä he ovat, mutta... Ilmeisesti on sovittu, että he menevät naimisiin, joten he menevät naimisiin. Ja tuolta vielä varainhoitaja sitten laitetaan, niin katsotaan, onko meillä joku kohtalainen vasalli, joka osaisi noita raha-asioita. Kalevi olisi, mutta Kalevi ei hirveästi meistä välitä. Saisi pienen bonuksen tästä, mutta silloin flunssa. Ei me oteta Kalevia, sitä paitsi Kalevi on incapable, eli ei pysty hoitamaan hommia tällä hetkellä. Tosta. Se on sitten, kuulkaa, Aimo. Hyvä juttu. Eli tähän tilanteeseen seuraavalla kerralla tuttuun tapaan mennään taas tonne Baltian puolelle vähän sotimaan. Ja toivotaan, että saadaan sitten valtakunta jälleen kerran yhtenäiseksi, ennen kuin kukaan keksii tähän väliin tulla. Ja edelleen tuonne Permiin pitäisi päästä. Pitäisiköhän sekin nyt vielä vilkaista, että onnistuisiko tämä uusi kuningas houkuttelee sieltä ihmisiä luokseen, mutta eihän se onnistu. Hyvä, ei muuta, sanon, että lepää rauhassa pelottava Tuomo ja kauan eläköön kuningas Aarto. Kiitos seurasta ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Morjes!